Mulla on tässä opetus siitä, mitä parannuksen teko on. Ja tulen opettamaan tässä myös sen, että myöskään Paavali ei ollut synnitön, mutta tahtoi kaikista synneistään eroon. Tänään on 22.6.2021 ja mä olen täällä muun muassa varautumassa. Tässä on tonni kaloja. Ja näissäkin on jonkin aikaa vielä viimeiseen käyttöpäivään. Ja sen jälkeenkin nämä tietysti on vielä syöntikunnossa. Mutta kun me kierrätetään myös näitä tuotteita, niin nämä todennäköisesti menee vielä viimeisen myyntipäivänsä yli annetaan, käyttöpäivänsä yli annetaan olla siellä varastossa ja sitten jossain vaiheessa ehkä aletaan käyttämään. Okei. Mä luen teille ensin toisesta korinttolaiskirjeestä 12.7. eteenpäin. Ja kerron, mitä tässä sitten tarkoittaa. Tässä puhuu Paavali siitä, kuinka Jeesus ilmestyi hänelle ja kuinka hän jätti vanhan elämän. Paavali jätti vanhan elämän taakseen ja piti sitä tästä lähtien roskana. Ei toiminut niin kuin Pietari opettaa, että koira palaa oksennukselleen, vaan piti vaelluksensa puhtaana siitä lähtien, kun Jeesusta lähti seuraamaan. Aikaisemmin Paavali tappoi kristittyjä ja piti sitä Jumalan tahtona. Mutta kun Jeesus ilmestyi hänelle, niin hän lähtikin seuraamaan Kristusta ja piti koko vanhaa elämäänsä roskana. Paavali oli kunnioitettu mies ja Rooman kansalainen ja sillä oli siellä myös valtaa. Mutta kun Kristus tuli hänen elämäänsä, hän alkoi pitämään sitä roskana eikä palannut niin kuin koira oksennukselleen. Eli silloin kyse on siitä, että kun uudesti syntynyt syntyy uudestaan ja lähtee vaeltamaan pyhässä hengessä, pyhän hengen moraalin mukaan, niin hän hakee täältä ohjeensa, Jumalan sanasta, jossa me pyhitymme. Ja kun koira palaa oksennukselleen, palaa uudesti syntynyt vanhaan elämäänsä. Ja sama tilanne on siinä, kun pesty sika rypee rapakossa, kun uudesti syntynyt on alkanut luopumaan synneistään yhdessä Kristuksen kanssa, se on siis pyhän hengen työtä, parannus, ja mä todistan sen tässä ihan kohta, niin on alkanut pesemään vaatteistaan tahroja. Ja silloin pesty sika palaa rapakkoon rypemään, kun se lopetetaan. Eli palataan entiseen, tai se on entiseen palaamista, vaikka alkoholistista, entisestä alkoholistista ei tulisi alkoholistia, mutta ei enää vaella näiden oppien mukaan, vaan palaa siihen entiseen, jossa vaelsi niin kuin itse tahtoi. Ja siitä taas Jeesus puhuu Pietarille, kun sanoo hänelle näin, että totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, kun olit nuori, sinä te vaelsit miten tahdoit, mutta sitten tuli toinen, joka vyötti sinut ja vie sinut sinne, minne et tahdo, seuraa minua. Ja perimätiedon mukaan Pietari seurasi Kristusta perille asti, eli ristille, ja hän kuoli ristikuoleman. Ja tästä Jeesus sanoi, että ja sinun kuolemasi on ylistävä minun nimeäni. Eli Pietari ei poistunut tästä sanasta, vaan pyhitti elämänsä Jumalan sanassa. Ja se pyhityksen tie, jossa hän käveli koko ajan kaitaa tietä rukoillen siihen Herransa Jeesuksen Kristuksen mukaisia tahdonmukaisia rukouksia. Jeesus sanoi evankeliumissa, jos minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Siinä on siis ehto, että jos me rukoilemme hänen tahtonsa, hänen sanansa mukaisia rukouksia, vasta sitten Jeesus vastaa meidän rukouksiin. Ja tämä oli se tie, eli kaita tie, jossa Pietari vaelsi, ja se tie vei, kun Pietari rukoili Jumalan tahdon mukaiselle vaellukselle Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Pietari ei poistunut Jumalan tahdosta, eli Jumalan sanasta, vaan pyhitti elämänsä, ja se tie vei Pietarin ristille. Ja siksi Jeesus sanoi, että seuraa minua.
Jeesus sanoi Pietarille myös siinä yhteydessä, kun Pietari sanoi, että hän on valmis menemään Herransa Jeesuksen Kristuksen tähden vaikka vankilaan ja kuolemaan, niin Jeesus sanoi Pietarille, että sinäkö kuolisit minun tähteni? Oletko se sinä, joka kuolee? Minun tähteni. Enköhän se ole minä, joka sinun tähtesi kuolee? Minä sanon sinulle, ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti minut kiellät, mutta minä olen rukoillut sinun puolestasi, että kun palajat, vahvistat veljiäsi. Ja sitten Pietari lankesi, kielsi Jeesuksen, mutta teki parannuksen juuri siinä yhteydessä, kun Jeesus tuli ja kolmannen kerran oli ilmestynyt opetuslapsilleen. Niin Jeesus kysyi Pietarilta 3 kertaa. Yhtä monta kertaa, kun Pietari oli kieltänyt Jeesuksen, niin Jeesus kysyi Pietarilta, rakastatko minua? Ja Pietari vastasi, joka kerta rakastan. Ja Jeesus sanoi, että ruokin minun lampaitani. Eli Jeesus oli rukoillut Pietarin puolesta, että kun hän palajaa, niin hän myös vahvistaa veljiään. Ja tämä oli se parannuksen teko, jota ilman Jeesuksen lupaus Pietarille, jossa Jeesus sanoi Pietarille aika ennen kieltämistä, että paljon ennen kieltämistä, että tälle kalliolle minä rakennan huoneeni. Ja sen se tarkoitti, että sinun tekojesi ja sinun uskosi varaan, Pietari, minä tulen rakentamaan huoneeni. Se oli lupaus Pietarille, jonka Jeesus tiesi, että tämä mies tulee lankeamaan ja kieltää minut. Mutta silti sille huoneelle, koska Pietari teki parannuksen. Ja se kohta, kun Jeesus sanoi, että olit nuori, niin vaelsit niin kuin tahdoit, mutta sitten tulee toinen ja vyöttää sinut. Siinä sanotaan se kohta, kun meidät käsketään pukeutumaan Pyhän Hengen koko sota-asuun vyötettynä totuuteen. Eli tuli totuuden henki, joka vyötti Pietarin totuuteen. Ja kun Jeesus rukoilee isänsä Johanneksen evankeliumin 17, että pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin silloin Jeesus sanoo meille, että me pyhitymme tämän ilmoituksen mukaan tässä vaeltaen. Eli totuuden henki tuli ja vyötti Pietarin ja vei hänet sinne, minne Pietari ei tahtonut, ristille. Pietari ei tahtonut itselleen ristikuolemaa, vaan tahtoi jotain muuta, mutta oli valmis siihen, koska ei poistunut johdatuksesta. Ja johdatus vei hänet korottamaan omalla kuolemallaan Kristuksen nimeä. Ja tässä Pietari toisessa korinttolaiskirjassa 12.7 ja hieman eteenpäin kertoo, että hänelle on annettu saatanan pistävä piikki lihaansa, jotta ei ylpeilisi sen ilmestyksen tähden, jonka hän sai kokea, jonka yhteydessä hän jätti vanhan elämänsä, eikä enää palaa sinne, niin kuin se koira, joka oksennukselleen palaa. Toinen korinttolaiskirje 12.7. Ja etten niin erinomaisen ilmestyksen tähden ylpeilisi, on minulle annettu lihaani pistin, saatanan enkeli, rusikoimaan minua, etten ylpeilisi. Mitä tässä meille sanotaan? Sanooko Paavali, että se on saatana, joka pitää hänet nöyränä? Ja etten niin erinomaisen ilmestyksen tähden ylpeilisi, on minulle annettu lihaani pistin, saatanan enkeli, rusikoimaan minua, etten ylpeilisi. Tällaisenhän kuvan tästä saa. Mutta Raamatussa sanotaan, että kaikki kääntyy pitkässä juoksussa heidän parhaaksi, jotka Kristukseen luottavat, eli vaeltavat hänen sanansa mukaan. Se on Jeesus, joka on antanut Paavalin lihan, tämän saatanan enkelin, rusikoimaan Paavalia, jotta Paavali ei ylpistyisi. Mä kerron kohta, mikä se saatanan pistin hänen lihassaan on. Tämän tähden olen kolmesti rukoillut Herraa, että se erkanisi minusta. Ja hän sanoi minulle, minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden minä mieluummin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minun asumaan. Sen tähden minä olen mielistynyt heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätään, vainoihin, ahdistukseen, Kristuksen tähden, sillä kun olen heikko, silloin minä olen väkevä.
Saatanan pistävä piikki oli pistävä piikki Paavalin lihassa. Paavali oli heikko jollekin synnille. Ja koska Paavali oli heikko jollekin synnille ja se oli Kristuksen tahto, Paavali ei voinut ylpistyä vaelluksessaan, koska hänkin teki syntiä. Paavalin liha oli heikko. Ja hän koki sen siunauksena. Jos Paavali, Jeesus olisi vapauttanut Paavalin myös tästä synnistä, Paavali olisi alkanut pitää mahdollisesti itseään synnittömänä. Tämä synti on todennäköisesti ollut jokin teko, joka on ollut siis näkyvä synti, ei vain ajatusten ja tunteiden tasolla olevia syntejä, vaan jokin, johon Paavali aika ajoin lankesi. Ja se piti Paavalin nöyränä. Hän tiesi, että hän tarvitsee koko ajan Kristuksen apua. Minä teen syntiä ja minä olen matkalla kadotukseen, jos tätä tahdon tehdä. Mutta kun se ei ollut Paavali hengessään, joka sitä tahtoi tehdä, vaan se oli hänen heikko lihansa, joka sitä tahtoi tehdä. Ja mä kohta todistan sen. Saatanan pistävä pistin Paavalin lihassa oli pistin Paavalin lihan tahdossa ja Paavalin liha aika ajoin joko kovasti tahtoi tehdä syntiä tai jopa lankesi siihen, vaikka hengessään tahtoikin seurata Kristusta. Jeesusta ei seurata lihassa, vaan hengessä. Siksi me kuolemme omalle tahdollemme ja omalle lihallemme hänen tahtonsa hyväksi, jota me tahdomme seurata. Ja jos me syntiin lankeamme, me myönnämme sen. Heti, sinä hetkenä, kun me saamme ymmärryksen, että mä teenkin syntiä. Me pyydämme sitä Jeesukselta anteeksi ja rukoilemme, että Jeesus, minä en tahdo tätä enää tehdä. Vapauta sinä minut. Anna minulle parannukseen kova, luja tahto, joka on se on tämän rukouksen sisältö. Kun me tahdomme kaikista synneistämme eroon, me emme tahdo syntiä tehdä. Ja siksi me tarvitsemme siihen Kristusta apuun, koska me olemme liian heikkoja. Jeesus ei tee meistä synnittömiä, mutta pyhiä hän tahtoo meistä tehdä. Ja silloin me emme tahdo tehdä hänen tahtonsa vastaisia asioita, vaan tahdomme niistä kaikista eroa. Paavali ei siis tahtonut syntiä tehdä, mutta hänen liha oli heikko ja aika ajoin hän nähtävästi syntiin lankesi. Ja koska ei tahtonut syntiin langeta ja rukoili siihen Jeesusta apuun, vastasi Jeesus hänelle. Minun armossani on sinulle kyllin. Jeesus ei tuomitse yhtäkään ihmistä kadotukseen, joka tahtoo koko sydämestään kaikista hänen tahtonsa vastaisista teoista eroon. Tätä tahtoa vastaan, jossa koko sydämisesti Kristusta tahdotaan seurata, tätä tahtoa vastaan Jeesus lahjoittaa meille armon, vaikka me kuolisimme syntiä tehdä. Koska me emme tahtoneet sitä tehdä, vaan tahdoimme siitä koko sydämestämme eroon. Ja Jeesus näkee meidän sydämen, kun me rukoilemme, että Jeesus vapauta tämän tästä synnistä. Ja jos se tulee koko sydämestä ja 100-prosenttisesta tahtotilasta, Jeesus ei lue sitä synniksi meille, vaan antaa meille armon, koska tahdomme hänen koko tahtonsa täyttää. Paavali piti tätä suurena siunauksena, koska jos Jeesus olisi hänet tästäkin synnistä vapauttanut, olisi Paavali omien sanojensa mukaan ylpistynyt ja alkanut pitämään itseään synnittömänä, ja tämä olisi varmuudella vaikuttanut hänen saarnoihinsa, sillä jos hän olisi päässyt kaikista synneistään eroon yhdessä Kristuksen kanssa, tulee muidenkin kaikista synneistään eroon päästä, ja tämä olisi ollut jo tuomitsemista. Paavalilla oli siis synti, jonka edessä hän oli heikko, ja aika ajoin hän teki sitä, mitä liha tahtoi, mutta henki vastusti. Näin Paavali teki sitä, mitä ei tahtonut, ja siksi Paavali opettaa. Jos me teemme sitä, mitä emme tahdo, ei sen tekijä enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Roomalaiskirje 7.13. Onko siis hyvä tullut minulle kuolemaksi? Pois se! Vaan synti, että se synniksi nähtäisiin, on hyvän kautta tuottanut minulle kuoleman, että synti ylemmäärin synnilliseksi käskysanan kautta. Tulisi ylemmäärin synnilliseksi käskysanan kautta. Jeesus puhuu evankeliumeissa, että jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, hänen puheensa kaikuu täällä. Ei heillä olisi syntiä, mutta tämä ilmoittaa synnin synniksi.
Mutta nyt kun minä olen tullut ja puhunut heille, ei heillä ole mitään, millä syntiensä peittäisivät. Eli kun meidän vaelluksemme on Raamatun vastainen, meidän tulee myöntää se ja pyytää Jeesusta apuun, että meidän vaelluksemme muuttuisi Raamatun mukaiseksi. Kun Raamattu on meidän vaellustamme vastaan, tulee meidän vaelluksemme muuttua, koska Raamattu ei muutu. Tämä ilmoittaa synnin synniksi, ja tämä on Pyhän Hengen ilmoitus. Silloin Pyhä Henki ilmoittaa synnin synniksi, ja meidän tulee olla nöyriä Pyhän Hengen edessä ja myöntää, jos me syntiä teemme. Ja pyrkiä siitä eroon. Ja kun me emme kerran siitä eroon pääse, me tarvitsemme siihen Kristusta apuun. Ja Jeesus vapauttaa, milloin vapauttaa. Jeesus vapauttaa silloin, kuin tahtoo. Ja jos edes vapauttaa. Paavalia ei vapauttanut. Ja se oli Paavalille siunaukseksi. Ja Jeesus sanoi, minun armossani on sinulle kyllin. Ja se perustui siihen, että Paavali tahtoi kaikista synneistään eroon. Jotta ei missään tekisi Herransa Jeesuksen Kristuksen tahtoa vastaan. Johanneksen evankeliumissa 15 Jeesus sanoo näin. Jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Mutta se, joka ei minua rakasta, ei minun käskyjeni pidä. Sen suurempaa rakkautta ei ole, että antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Siinä Jeesus sanoo, että hän on kuollut heidän tähden, jotka tahtovat pitää hänen käskyistään kiinni ja rukoilevat siihen häntä apuun. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Jeesus ei hyväksy syntiä. Jeesus ei siunaa syntiä, mutta siitä luopumisen siunaa. Eli vaikka me emme synneistämme eroon pääse, niin Jeesus siunaa meitä, koska me tahdomme niistä eroon. Sen suurempaa rakkautta ei ole, että antaa henkensä ystäviensä tähden. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Ja Jeesus käskee meitä rukoilemaan häneltä niihin synteihin apua, joista emme itse eroon pääse. Ja silloin me täytämme hänen tahtonsa. Vasta sitten, kun Jeesus meidät vapauttaa, me olemme todella vapaita. Sillä me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen, myyty synnin alaisuuteen. Ja siis seuraamme hengessä Kristussa ja lihassa me saatamme lankeilla, milloin mihinkin syntiin, mutta me emme saa sitä tahtoa tehdä. Ja jos me lankeamme, me haluamme siitä eroon. Meidän, kun uskosta osaton tulee uskoon, hän kylpee Pyhässä Hengessä ja hänelle on annettu kaikki synnit anteeksi. Tästä päivästä lähtien hänen tehtävänsä on pyrkiä pitämään vaelluksensa puhtaana, sillä se, joka luulee seisovansa, varokoon, ettei lankea. Teitä ei ole kohdannut kuin inhimillinen kiusaus, ja Jumala on edeltä käsin valmistanut siitä poispääsyä. Ja se on hänen sanansa, jossa me pyhitymme. Tästä meidän tulee pitää siis kiinni, ja Jeesus antoi siitä esimerkin meille, kun 40 vuorokautta paastosi ja Pyhä Henki vei Jeesuksen saatanan kiusattavaksi, niin Jeesus, kun puhui saatanan kanssa, niin Jeesus sanoi joka kerta, kirjoitettu on. Ensimmäisenä Jeesus sanoi, ei ihminen elä pelkästä leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Me siis elämme tästä ja siksi me elämme siinä. Sillä me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen, myyty synnin alaisuuteen. Meidän tulee siis olla nöyriä tämän edessä. Ja jos me emme ole nöyriä tämän edessä, me vaellamme omissa opeissamme. Ja silloin tämä ei puolla meidän vaellustamme. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen. Sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan sitä, mitä vihaan. Sitä minä teen. Paavali sanoo tässä, että hän ei tunne omaksensa sitä, mitä hän tekee. Sillä hän ei toteuta sitä, mitä tahtoo, vaan sitä, mitä vihaa, sitä hän tekee. Hän puhuu tässä synnistä. Hän vihaa sitä syntiä ja sitä tekoa, jota hän on tekemässä. Koska hän tahtoo sitä eroon, koska rakastaa Kristusta enemmän kuin sitä pimeydestä tulevaa tekoa. Silloin hän ei toteuta sitä, mitä tahtoo, eli pysy erossa siitä, vaan lankeaa siihen, koska liha ja oma tahto on niin vahva. Ja siksi hän on rukoillut Kristusta, että vapauta Jeesus minut, mutta Jeesus sanoi, minun armossani on sinulle kyllin. Ja tämä armo perustui siihen, että hän tahtoi kaikista synneistään eroon, myös tästä synnistä, johon hän lankesi. Mutta jos minä teen sitä, mitä en tahdo, niin minä myönnän, että laki on hyvä. Kyse on siis tästä.
niin en nyt enää tee, eli hän myöntää, että tässä minun tulisi vaeltaa, mutta en pysty, koska tämä ilmoittaa hänen syntinsä synneiksi. Niin en nyt enää tee sitä minä, vaan synti, joka minussa asuu, koska hän ei tahdo sitä tehdä, niin hän ei ole itse enää se tekijä, koska hän tahtoo seurata Kristusta koko tahdostaan ja kuolla omalle lihalleen ja omalle tahdolleen hänen tahtonsa hyväksi omasta tahdostaan, jota sanoikin seuraavansa ja jota seuraa. Mutta liha ja oma tahto on hänelle liian vahva. Siksi hän pystyy sanomaan, niin en nyt enää tee sitä minä, vaan synti, joka minussa asuu. Sillä minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaan hyvän toteuttamiseen ei. Sillä sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, vaan sitä pahaa, mitä en tahdo, minä teen. Kun Raamatussa sanotaan, että meidän tulee olla hyviin tekoihin valmistautuneita, niin se tarkoittaa, mikä voisi olla yksi parhaimmista, pyhimmistä teoista, jollei se, että me luovumme epäpyhistä teoista, eli synneistä. Pahoista töistä luopuminen, vaikka emme niistä irti pääse, vaan rukoilemme siihen Jeesusta apuun, on ehdottomasti hyvää työtä. Ja kun meidän pitää olla hyviin töihin valmistautuneita, niin silloin me emme voi päästä niistä eroon, jolle me emme myönnä, että täällä minun tekoni ilmoitetaan synniksi. Ja minun tulee tahtoa tästä eroon. Ja Jeesus vapauttaa meidät, jos hän tahtoo. Mutta Paavalia esimerkiksi ei vapauttanut kaikista synneistä, vaikka roppakaupasta vapauttikin. Ja siksi Paavali sanoi, minä pidän sitä kaikkea roskana, jossa minä ensin aikaisemmin eli, enkä takaisin palaa. Jos minä siis teen sitä, mitä en tahdo, niin se tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Jos minä en siis tee sitä, mitä en tahdo, niin sen tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Tässä Paavali itse asiassa sanoi, että meidän tulee tahtoa kaikista synneistämme eroon hänen tahtonsa hyväksi, jota me seuraamme. Jos siis teen sitä, mitä en tahdo, niin sen tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Niin huomaan siis itsestäni minä, joka tahdon hyvää tehdä, sen lain, että paha riippuu minussakin. Ja sitten tähän pistän tällaisen toisen kirjoituksen, jossa niin kuin omasta vaelluksestani annan Raamatun mukaista esimerkkiä, kuinka minun ja sinun ja Hentun Liisan tulee olla tämän ilmoituksen edessä nöyrä. Jos joku minua Jumalan sanalla nuhtelee ja osoittaa vaellukseni Jumalan tahdon vastaiseksi Jumalan tahdolla, eli pyhällä Jumalan sanalla, jossa me pyhitymme, minä iloitsen suuresti ylkän äänestä, koska mä kuulun morsiammeen, iloitsen suuresti Kristuksen äänestä, jota seuraan, ja minä pääsen siksi hänen häihinsä. Koska kun minua nuhdellaan, niin minä myönnän, että nuhtelija on oikeassa. Minä iloitsen suuresti ylkän äänestä, joka nuhtelijan sanoissa kaikuu, ja teen parannusta, eli luovun synneistäni. Kun minun eteeni tulee, jos mä olen tehnyt lähimmäistäni vastaan syntiä, ja hän tulee minun luokseni ja sanoo, että hei kuule tako, täskö sä teet nyt syntiä? Mä sanon, tehän tee. Tämä on ihan Raamatun mukaista, etkö sä tajua tätä juttua. Ja sitten se kaveri sanoi, että ei kuuntele, kuuntele nyt. Kuuntele, mä pyydän, että sä kuuntelet mua. Sitten mä sanoin, no voihan se olla, että mä teen syntiä. Voihan se olla, tietysti mä kuuntelen. No kerro. Ja sitten se sanoo, näin sanoo Herra. Hän ottaa Raamatun käteensä ja sanoo, näin sanoo Herra. Ja todistaa minun tekoni häntä vastaan synniksi. Ja mä oon, oi, kiitos Jeesus tästä veljestä tai sisarestä, joka minun tekoni häntä vastaan on sinun tahtosi vastaiseksi. Nyt sinun sanallasi todistanut. Ja sen jälkeen mä pyydän Jeesukselta anteeksi ja pyydän siltä lähimmäiseltäni anteeksi. Ja sanon, että anteeksi. Kiitos, että tulit ja hait minut eksymyksestä. Mä olen tosiaan kiitollinen sinulle. Sinuun voi luottaa. Sinä teet sitä, mitä rakkauden kaksoiskäsky sinua velvoittaakin tekemään. Rakkauden kaksoiskäskyssä käsketään meitä pitämään ensimmäisenä rakkautena häntä, jota me seuraamme. Ja hän vaelsi täällä synnittömänä ja sanoo meille Johanneksen evankeliumissa, rakastakaa lähimmäisiänne niin kuin minä teitä rakastin. Eli velvoittaa meitä rakastamaan lähimmäisiämme niin kuin hän meitä rakasti ja hän ei ketään kohdellut synnillä. Mutta kun me olemme lihallisia ja synnin vankeuteen tuomittu, niin me ajoittain lankeamme. Jotkut tahallisesti ja jotkut tietämättä. Ja tahallisesta synnistä
Hebrealaiskirjeessä sanotaan, jos me olemme tulleet totuuden tuntoon ja teemme tahallisesti syntiä. Eli jos me tiedämme, että tämä teko nyt on syntiä ja me emme välitä siitä, niin ei meillä ole enää pelastajaa, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat. Eli minä kiitän sitä ystävääni Herrassa, sitä pyhää ystävääni, joka on tullut ja nuhdellut minua. Minä myönnän, että hän on oikeassa Jumalan tahdon perusteella. Ja silloin hän on pelastanut minut, koska kuuntelin häntä. Ja tässä se sanotaan, Jaakobin kirje 5.19. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Kyse on siis siitä, että jos mä olen nöyrä ja myönnän, että hän, tämä nuhtelija on oikeassa, niin hän on pelastanut minut. Koska jos mä en nyt myöntäisi, niin siitä synnistä olisi tullut, eksymyksestä olisi tullut tahallista. Ja minä tahalteni sanoisin Herralleni ja Pyhälle Hengelle, että en mä kuuntele tota, joka sinun tahtosi minulle, sinun tahdoksesi, sinun tahdollasi osoittaa. Pyhä Henki siis käyttää eksyneen etsimiseen ihmistä, jos eksynyt ei kuuntele Pyhää Henkeä. Pyhä Henki on varmasti puhunut eksyneelle, että tässä kohtaa teet syntiä, mutta kun me emme tunne kirjoituksia täydellisesti, niin me voimme olla jopa nöyriä Pyhän Hengen edessä ja sanoa, että ei, mutta täällähän sä taidat olla kyllä nyt saatana, ja sä puhut tätä ilmoitusta vastaan. Ja siksi Pyhä Henki tuo jonkun, joka ymmärtää tätä ilmoitusta paremmin kuin tämä eksynyt, ja ilmoittaa, että ei, kun tässä kohdassa sä oot unohtanut tämän kohdan. Tässä tämä sanoma on itse asiassa tällainen. Ja silloin, kun mä olen nöyrä tämän ilmoituksen edessä, mä myönnän sen, että tuohan on totta. Mä olenkin eksynyt. Mutta jos mä en myönnä, mä teen tahallisesti syntiä ja minulla ei ole enää pelastajaa. Ellei minä joskus. Sitten Jeesus alkaa kurittamaan minua. Ja Luukkaassa Jeesus sanoo, sitä ihmistä, sitä palvelijaa, kyse on siis uskovasta, sitä palvelijaa, joka tiesi Herransa tahdon, mutta ei tehnyt, rangaistaan useilla lyönneillä. Mutta sitä palvelijaa, joka ei tiennyt, mikä on Herransa tahto, mutta teki sitä, mikä syntejä ansaitsee, sitä rankaistaan vain pienemmillä lyönneillä. Eli tahallisen synnin ja erehdyksessä tehdyn synnin ero on raipan iskujen kovuus ja määrä. Mutta se, joka teki syntejä, joita ei Herransa tahdon vastaiseksi tiennyt, mutta ei myönnä sitä, kun hänelle ymmärrys annetaan, niin sen raipaniskut kovenee. Ja sen se Jeesus sanoo näin Johanneksen evankeliumissa. Kaikkia heitä, jotka minä joita minä rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroitse siis ja tee parannus. Ja Paavali opettaa, että jokaista meistä kuritetaan. Ja jos emme ota kuritusta vastaan, jos te sanotte, että ei Jeesus meitä kurita, niin ettekö te olette silloin äpäriä? Eli silloin me sanomme, että tämä ahdistus ja paha olo ja masennus, jota minä nyt koen, ei tule Kristukselta, vaan tämä on saatanan hyökkäys. Ja silloin me olemme äpäriä, koska emme suostu tarkistamaan täältä kirjoituksista, joihin Jeesuskin saatanaa vastustaessaan turvasi. Kirjoitettu on, että hetkinen, me emme myönnä itsellemme, emme Jeesukselle, emmekä läheisillemme, että meidän vaelluksemme saattaa olla Jumalan tahdon vastaista. Jos me olemme nöyriä tämän edessä, niin me rukoilemme, että Jeesus, nyt on sellainen tilanne, että mä luulen, että saatana mua ahdistaa. Mä olen saatana hyökkäysten alla, koska mä en tiedä, teenkö mä synnin. Jos me olemme nöyriä tämän edessä, me myönnämme synnin synniksi. Ja jos me tiedämme tekevämme syntiä, meidän tulee myöntää se Herralle. Ja jos me olemme tehneet lähimmäistämme kohtaan syntiä, myös hänelle ja pyytää sitä molemmilta anteeksi. Ja näin me vallamme Raamatun rakkauden kaksoiskäskyn mukaan, jotta se minun nuhtelijani toteutti, kun minua nuhteli. Ja tässä sanottiin Jaakobin kirje 5.19. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta, ja totuudes on siis tämä, jossa me pyhitymme, ja joku hänet palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Pyhä Henki siis käytti ihmistä pelastaessaan syntisen.
joka oli eksynyt tästä, oli siis alun perin uskovainen ja vaelsi täällä, oli vyötetty totuuteen, mutta oli poistunut totuudesta, alkanut elämään valheessa, Jumalan tahdon ulkopuolella. Jos en osaa iloita nuhteista, tulee minun kuitenkin myöntää, että nuhtelija on Herran tahdosta oikeasta, koska syntini Raamatun ilmoituksella synneiksi todistaa. Roomalaiskirje 6.11. Niin tekin, pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävänä Kristuksessa Jeesuksessa. Eli meidän pitää valtaa täällä synnille kuolleina, ja silloin me emme tahdo sitä tehdä, ja me olemme kuolleita sille, vaan elävinä hengessä seuraamme Kristusta ja hänen tahtoaan. Emme omaa tahtoa ja lihan tahtoa, emmekä sitä pimeyttä, joka meitä kutsuu tekemään syntiä. Älköön siis synti hallitko me teidän kuolevaisessa ruumiissanne niin, että olette kuuliaiset sen himoille. Älkää siis haluako tehdä syntiä, vaan tahtokaa siinä niistä kaikista eroa. Älkää antako jäseniänne vääryyden aseiksi synneille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläväksi tulleena Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseeksi Jumalalle. Olemme hakkauttaneet oman tahdon ja lihan tahdon Jeesuksen kanssa ristille. Ja vaellamme täällä pyrkien pyhitykseen, eli tämän ilmoituksen edessä nöyrinä. Raamatussa sanotaan, pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen. Ja Johanneksen evankeliumissa Jeesus kertoo meille, että me pyhitymme hänen sanassaan. Ja silloin me rakastamme lähimmäisiämme hänen sanallaan. Emme tee syntiä heitä kohtaan. Ja jos teemmekin, me myönnämme sen Kristukselle ja lähimmäisille. Pyydämme kaikilta anteeksi. Sillä synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska ette ole lainalla, vaan armonalla. Kuinka siis on? Saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lainalla, vaan armonalla? Pois se! Elikä, Paavali sanoo sen ihan selkeästi. Synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska ette ole lainalla, vaan armonalla. Jos te eläisitte lainalla ja tuomionalla, niin te eläisitte synnissä. Mutta koska te ette elä lainalla ja tuomionalla, vaan puhtaassa seurakunnassa ja olette osa morsianta, te tahdotte kaikista synneistä eroon ja rukoilette siihen Jeesusta apua. Kuinka siis on? Saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lainalla, vaan armonalla? Pois se! Paavali lyö nyrkkinsä pöytään ja sanoo, että no ette todellakaan saa. Te ette saa tehdä syntiä, koska elätte armonalla. Jos te tekisitte syntiä, ettekä tahtoisi siitä eroon, te eläisitte lainalla. Ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette. Joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Eli tässä Paavali kysyy meiltä, että ettekö te tiedä, mitä totuus teidän vaelluksestanne puhuu, jos te elätte synnissä? Ettekö te tiedä, että jos te haluatte pitää jostain synnistä kiinni, niin Jeesus ei voi siunata teitä, koska te tahdotte pitää hänen tahtonsa vastaisista teoista kiinni? Ettekö tiedä, että Jeesus ei tee teidän kauttanne syntiä, vaan odottaa, että te tahdotte kaikista synneistänne eroon, jotta Jeesus voisi teidän kauttanne toimia? Jeesus ei tee syntiä, ei eläessään täällä, ei pyhänä Jumalana, eikä sinun kauttasi. Joten pyri kaikista synneistäsi eroon. Ja jos et pyri, olet antautunut synnin palvelijaksi. Ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita vanhassa elämässä, joka nyt on roskaa. Nyt olette tulleet sydämestänne kuuliaiseksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annetut. Pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Tämä tulee olemaan meidän totuus, ja silloin me myönnämme synnin synniksi, joka täällä ilmoitetaan. Ja että te synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi. Vaikka en osaisi nuhteista iloita, minä kuitenkin myönnän Herran tahdon olevan minulle parhaaksi, ja siksi kiitän nuhtelijaa ja alistan oman tahtoni Herran tahdon alaisuuteen, ja vaikka lihaani sattuu, pyydän Jeesukselta apua parannukseen, jotta voisin rehellisesti Jumalan sanassa vaeltaa. Jos minä en myönnä sitä, niitä syntejä, joita minä teen vasten tahtoani synneiksi, niin itse asiassa minähän teen niitä omasta tahdostani. Ja silloin minä en vaella hänen tahdossaan ja rukoilen valheellisia rukouksia Kristuksen puoleen.
Kun minä rukoilen, myönnän Jeesukselle, että Jeesus, taas mä lankesin tähän syntiin, että mä en pääse tästä Jeesus eroon, ja mä rukoilen, että sinä minut tästä vapautat. Jeesus katsoo minun sydämeen ja katsoo, että tuohan tulee koko sydämestä tuo rukous. Minä en lue tätä synniksi, koska hän tahtoo tästä synnistä eroa. Vaan lahjoitan hänelle armon, koska hän tahtoo kaikista synneistään eroon. Ja hän pyrkii pitämään vaelluksensa puhtaana. Mä tuun kohta kertomaan, jos aikaa jää, mitä mulla on täällä 5-kuukautinen Ilona tyttö nukkumassa, ja se saattaa lyhentää aikaa, että mitä tarkoittaa jalkojen pesu. Ja se tarkoittaa sitä, että joka on kylpenyt, sille riittää, että hänen jalkansa pestään, eli hän pitää vaelluksensa puhtaana. Ja sitten Jeesus sanoo vielä opetuslapsille, että tämä, mikä mä tein teille, te olette velvollisia tekemään myös muille, toisillenne. Ja silloin Jeesus sanoo sen, just minkä mä luin tuolta äsken Jaakobin kirjeestä, että joka toisen eksymyksestä tuo takaisin Jumalan sanaan, niin on peittänyt hänen syntiet paljoudet ja toiminut pelastajana, jota käytti pelastaja pelastaessaan tämän eksyneen. Eli mekin olemme velvollisia pesemään toistemme jalkoja. Ja tämä on hengellistä, ei sitä, että seurakunnassa joku suuri Herran palvelija näyttää, kuinka nöyrä hän on Raamatun sana edessä ja ottaa sinne seurakuntalaiset ja pesee heidän jalkansa. Se on fyysistä, mutta kun laki on hengellinen, niin tämä esimerkkikin on hengellinen. Ja se joka on kylpenyt, eli tullut totuuden tuntoon ja lähtenyt seuraamaan Kristusta, sille riittää. Sehän on jo puhdas. Kaikki synnit on annettu anteeksi. Sille riittää, että hän pitää vaelluksensa puhtaana. Ja se on jalkojen pesun vertaus. Johanneksen evankeliumi 17:17. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin minä olen lähettänyt sinut, niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin minäkin olen lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Jeesus vaelsi koko vaelluksensa totuudessa, eli sanan mukaan. Ja antaa tässä esimerkin, minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Totuuden mukaan, tämän ilmoituksen mukaan, me saamme armon, jos tahdomme kaikista hänen tahtonsa vastaisista teoista luopua. Eli tahdomme vaeltaa hänen tahdossaan. Niin suurta rakkautta ei ole, että joka antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Eli Jeesus käskee meitä tahtomaan kaikista synneistä, hänen tahtonsa vastaisista teoista eroon. Jeesus näkee sydämeni, tahdonko todella ja aidosti hänen tahtonsa vastaisista teoistani eroon. Ja jos tahdon, lahjoittaa Kristus minulle armon. Koska koko sydämestäni tahdon häntä seurata ja olen kuollut lihalleni ja omalle tahdolleni, omasta tahdostani, hänen tahtonsa hyväksi. Johanneksen evankeliumi 3:21-29. Jolla on morsian, se on nylkä, mutta Yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti Yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Kun muualla Raamatussa sanotaan, se joka luulee seisovansa, niin varokoon, ettei lankea. Teitä ei ole kohdannut kuin inhimillinen kiusaus, ja Jumala on valmistanut pois pääsyn siitä. Hän on valmistanut tässä pyhityksen ilmoituksessa pois pääsyn siitä. Kun me roikumme Kristuksessa, me riipumme hänen opeissaan. Ja myönnämme ne totuudeksi. Mutta Yljän ystävä, joka seisoo, eli on varovainen vaelluksessaan, ettei lankea. Ja jos lankeaakin, niin myöntää se ja pyrkii siitä koko sydämestään eroon. Eli tahtoo kaikista hänen herransa tahdon vastaisista teoista luopua. Joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti Yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Me iloitsemme, kun täältä ilmoitetaan meidän tekomme hänen tahtonsa vastaisiksi. Ja myönnämme sen. Ja tahdomme siitä sitten eroon. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähemmän. Hän, joka ylhäältä tulee, on yli kaikkien. Joka on syntyisin maasta, se on maasta. Ja mitä hän puhuu, hän, joka taivaasta tulee, on yli kaiken. Joka on syntyisin maasta, se on maasta, ja maasta on, mitä hän puhuu. Hän, joka taivaasta tulee, on yli kaiken. Ja mitä hän on nähnyt ja kuullut, siitä hän todistaa, ja hänen todistustensa ei kukaan ota vastaan. Joka ottaa vastaan hänen todistuksensa, se sinetillä vahvistaa, että Jumala on totinen. Tämä on
se todistus. Tämä on totuus. Sillä hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja. Sillä ei Jumala anna henkeä mitalla. Jumala antaa henkeään siis heille, jotka pysyvät tässä sanassa. Ja puhuu ja tekee ja toimii tämän sanan mukaan. Sillä ei Jumala anna henkeä mitalla, vaan hän antaa hänen tahtonsa mukaan henkeä. Ja se hänen tahtonsa kaikuu hänen sanassaan, joka on pyhä. Isä rakastaa poikaa ja on antanut kaikki hänen käteensä. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällensä. Meidän tehtävämme on siis uskoa ne sanat, jotka Jeesus hänen omasta suustaan on Jumalan tahdoksi ilmoittanut, eli hänen tahdokseen. Ja kun hän sanoi, että te rakastatte minua, jos pidätte minun käskyni, ja se, joka ei minun käskyjäni pidä, ei minua rakasta. Jeesus tarkoittaa sitä, ja näihin sanoihin meidän on uskominen. Ja siksi me vaellamme hänen käskyjen mukaan, vaikkei me siihen pysty, ja rukoilemme siihen Jeesusta apuun. Ja myönnämme joka kerta synnin synniksi, kun tämä pyhä ilmoitus meidän epäpyhän vaelluksemme Jumalan tahdon vastaiseksi osoittaa. Ja silloin meidän vaellus on hänen tahtonsa mukaista, kun me vaellamme nöyrinä hänen sanoilleen ja pidämme kiinni hänen sanoistaan. Matteuksen evankeliumi 18.15. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, tässä on nyt se tilanne, minkä mä sanoin tuossa alussa, kun minua tultiin nuhtelemaan, niin minä myönsin. Mutta jos mä en olisi myöntänyt, että joo, sä oot oikeassa ja sinun ilmoituksesi on täysin Jumalan tahdon mukaista ja hänen pyhän sanansa mukaista, niin minä olisin ollut ylpeä tämän edestä ja Jumala on ylpeitä vastaan. Matteuksen evankeliumi 18.15. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Me nuhtelemme tällä ilmoituksella, emme omilla opeillamme, että sinä kuulet, teit nytten syntiä tuossa minua kohtaan, kun tarjosit minulle voileivän, jossa ei ollut tomaattia. Siinä oli paprikaa. Hyi sinua. Tällaista ei ilmoiteta synniksi täällä, vaan jos joku siitä loukkaantuu, on hän ylpeä ja nuhtelee omilla opeillaan tätä. Vaan kun täällä ilmoitetaan jokin teko synniksi, vain siitä me voimme nuhdella. Koska silloin Jumala nuhtelee meidän kanssamme. Jumala ei nuhtele muuta kuin hänen tahtonsa vastaisista teoista. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani, eli uskosta osaton. Eli kun sinua vastaan tehdään syntiä ja sinä Jumalan tahdolla todistat sen synniksi, on Jumala sinun puolellasi. Mutta kuka on hänen puolellaan, joka väittää, ettei hän sinua vastaan ole syntiä tehnyt, vaikka hän sanoikin seuraavansa Kristusta? Eihän Jumalassa ole vääryyttä. Vaan Jumala seisoo aina sanojensa takana, koska ei itseään saata kieltää. Kun se ihminen on tottelematon, uskoton tälle ilmoitukselle, mutta sinä olet uskollinen, niin eikö Jeesus ole ennemmin sinun puolellasi kuin se uskottoman puolella? Kun Raamatussa sanotaan, jos me olemme uskottomia, on Jumala kuitenkin uskollinen, sillä eihän hän itseään saataisi kieltää, tarkoittaa sitä, ettei hän voi kieltää omaa totuuttaan, jossa hän ilmoittaa synnin synniksi. Tällainen tuo riitoja, jos me ajatellaan, että tuo sai tehdä minua vastaan syntiä. Ja koska hän seuraa Kristusta. Eihän hän seuraa Kristusta, vaan antautunut, mitä tuolla sanottiinkaan alussa. Ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte? Sen palvelijoita te olette, jota te tottelette. Joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Ja Jeesus odottaa, että me nuhtelemme hänen tahtonsa vastaisista teoista lähimmäisiä. Ja jos hän nöyrtyy ja ilmoittaa, että ai kiitos kun nuhtelit, niin sinä olet pelastanut sen veljesi. Sinua on pelastaja käyttänyt välikätenään ja pelastanut tämän veljesi.
Mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. Eli uskosta on satoa. Näin Jeesus suhtautuu heihin, jotka eivät syntejään lähimmäisilleen myönnä. Ja pyydän niitä anteeksi. Ja olen varmiit myös korvaamaan. Ja näin hän sanoo, käskee meitäkin suhtautumaan lähimmäisiimme, jotka haluavat, eivät myönnä niitä tekoja synneiksi, joita meitä vastaan ovat tehneet. Olkoon hän sinulle kuin pakana ja publikaani. Niin kuin uskosta osat. Ja nyt mennään siihen jalkojen pesuun. Johanneksen evankeliumi 13.1. Mutta ennen pääsiäisjuhlaa, kun Jeesus tiesi hetkensä tulleen, että hän oli siirtyvä tästä maailmasta isän tykö, niin hän, joka oli rakastanut omiansa, te olette minun ystäviäni, jos teette niin kuin minä käsken teidän tehdä, joka oli rakastanut omiansa, jotka maailmassa olivat, osoitti heille rakkautta loppuun asti. Ja ehtoollisella oltaessa, kun perkele oli pannut Juudas Iskariotin Simonin pojan sydämeen, että hän kavaltaisi Jeesuksen, niin Jeesus tietäen, että isä oli antanut kaikki hänen käsinsä, ja että hän oli lähtenyt Jumalan tyköä ja oli menevä Jumalan tykö, nousi ehtoolliselta ja riisui vaippansa, otti liinavaatteen ja vyötti sillä itsensä. Sitten hän kaatoi vettä pesumaljaan ja rupesi pesemään opetuslastensa jalkoja ja pyyhkimään niitä liinavaatteella, jolla oli vyöttäytynyt. Niin hän tuli Simon Pietarin kohdalle ja tämä sanoi hänelle, Herra, sinäkö peset minun jalkani? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, mitä minä teen, sitä et nyt käsitä, mutta vasta edes sinä sen ymmärrät. Pietari tuli tosiaan ymmärtämään, mitä tämä tarkoittaa. Tämä on vertauskuva siitä, että vaellus pitää puhtaan. Kohta Jeesus sen sanoi. Ja kun Pietari lankesi, hän teki tosiaan parannuksen, eli piti vaelluksensa puhtaan. Pietari sanoi hänelle, että ikinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi hänelle, ellei minä pese sinua pese, ei sinulla ole osuutta minun kanssani. Tässä Jeesus sanoi, että hän meidät synneistämme vapauttaa, emme me, ja silloin parannus ei ole meidän omaa tekoamme, vaan pyhän hengen työtä. Ja se perustuu siihen sydämen tahtotilaan, josta kaikista synneistämme tahdomme eroon. Ja se tahtotila sydämessä ei ole teko lainkaan, vaan se on sydämeemme pyhän hengen istuttama tahtotila yhdessä uskon kanssa ja nöyryyden kanssa ja kuuliaisuuden ja tottelevaisuuden. Ja sen vaellukseen perustuva, jossa me totuudessa vaellamme, eli pyhitymme. Simon Pietari sanoi hänelle, Herra, älä pese ainoastaan minun jalkojani, vaan pese myös kädet ja pää. Jeesus sanoi hänelle, joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin, että jalat pestään, ja niin hän on kokonaan puhdas. Te olette puhtaat, ette kuitenkaan kaikki. Joka on kylpenyt, sille riittää, että jalat pestään, niin hän on kokonaan puhdas. Eli joka on uudesti syntynyt ja saanut jo syntinsä anteeksi, sille riittää, että myös pitää vaelluksensa puhtaana. Kun hän tahtoo niistäkin synneistään eroon, jotka hänessä roikkuvat, niin kuin Paavali sanoi, että hänellä on se omassa tahdossaan se lihan pisti, saatanan pisti. Mutta hän tahtoi niistä eroon, mutta ei ollut vielä päässyt. Silloin me olemme puhtaita, kun niistä tahdomme eroon, jotka vanhasta elämästä meissä roikkuu, ja tahdomme pitää myös vaelluksemme puhtaana. Ja silloin me myönnämme synnin synniksi ja pyrimme niistä eroon. Ja olemme valmiita pyytämään myös lähimmäisiltämme anteeksi, jos lankeamme tekemään syntiä heitä kohtaan. Joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin, että jalat pestään, niin hän on kokonaan puhdas. Te olette puhtaat, ette kuitenkaan kaikki. Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumi 15. Te olette puhtaat jo sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Emme me ole puhtaita sen tähden, että meillä on Raamattu, vaan sen tähden, että me pyhitymme siinä sanassa. Eli pidämme kiinni, eli elämme siitä. Ja siinä vaeltaen. Sillä hän tiesi kavaltajansa, sen tähden hän sanoi, että kaikki ole puhtaat. Juudas oli kuitenkin opetuslapsi, joka teki ihmeitä muiden opetuslasten kanssa. Eli tiesi Jeesuksen Jumalan pojaksi. Hän tiesi, niin kuin muutkin opetuslapset, ettei hän näitä ihmeitä tee. Vaan tässä nyt täytyy olla Jumala mukana. Ja minä seuraan tuota poikaa, joka sanoo olevansakin Jumalan poika. Hän on siis Jumalan poika. Juudas tiesi tämän. Mutta jotain oli tapahtunut hänen sydämessään ja hän oli päättänyt kavaltaa Jeesuksen.
Kun hän siis oli pessyt heidän jalkansa ja ottanut vaippansa ja taas asettunut aterialle, hän sanoi heille, ymmärrättekö, mitä minä olen teille tehnyt? Te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein te sanotte, sillä se minä olen. Jos siis minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne, olette tekin velvolliset pesemään toistenne jalat. Sillä minä annoin teille esikuvan, että myös te niin tekisitte, kuin minä olen teille tehnyt. Jos siis minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne, olette tekin velvolliset pesemään toistenne jalat. Ja tässä Jeesus sanoi, että te olette puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Jeesus pesi siis meidän jalkamme ja antoi meille neuvot, kuinka me pidämme jalkamme, eli vaelluksemme, puhtaana. Silloin se on hänen tekoaan, kun haemme täältä oppimme. Anteeksi Jeesus ylpeyteni, sinun nimesi Jeesus. Aamen. Jos minä en sinua pese, niin sinä olet, ellei minä sinua pese, ei sinulla ole osuutta minun kanssani. Ja silloin me myönnämme synnit synniksi ja annamme Jeesuksen pestä meitä. Se ei ole meidän oma tekoamme, että meillä on Raamattu, jonka mukaan me pyhitymme. Se on hänen tekoaan, jota me seuraamme. Ja silloin me haemme täältä oppimme. Siinä ei ole mitään meidän omaa silloin. Se on Pyhän Hengen työtä koko parannusprosessi. Ja se kuuluu olla koko meidän vaelluksemme ajan. Ja silloin me kävelemme täällä jalat pestynä. Ja jos me likaammekin ne, me pesemme ne Pyhän Hengen, yhdessä Pyhän Hengen kanssa. Eli myönnämme epäpyhät tekomme epäpyhiksi, eli synnit synneiksi. Ja olemme nöyriä tämän ilmoituksen edessä. Kiitos Jeesus. Aamen. Te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein te sanotte, sillä se minä olen. Jos siis minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne, olette tekin velvolliset pesemään toistenne jalat. Ja tässä Jeesus sanoo sen, että me olemme velvollisia pitämään paitsi oman vaelluksemme puhtaana, myös katsomaan, ettei muutkaan lankea. Ja jos he lankeavat, niin peskää heidän vaellustaan, eli ilmoittakaa synnit synniksi, tällä ilmoituksella. Sillä minä sanon teille, annoin teille esikuvan, että myös te niin tekisitte, kuin minä olen teille tehnyt. Ja me emme voi vaeltaa täällä puhtaana, jos emme hae täältä oppeja ja myönnä syntejä synneiksi, eli tämän totuudeksi. Totisesti, minä sanon teille, ei ole palvelija herransa suurempi, eikä lähettiläs lähettäjänsä suurempi. Jeesus vajasi täällä synnittömänä. Ja jos me sanomme, että kyllä minä saan tehdä syntiä ja valtaa täällä synnillisesti, vaikka Jeesus ei niin tehnyt. Seuraammeko me silloin Kristusta vai olemmeko me häntä suurempia, vaikka hän täällä synnit synniksi ilmoittaa. Eli hänen tahtonsa vastaiseksi. Meistä on tullut häntä suurempia, olemme paisuneet pöyhkeiksi, vaikka hänen tulisi kasvaa ja minun vähetä. Kiitos, Jeesus. Aamen.